Jes, tervehdys. Tosiaan tänään yritetään laittaa vähän lisää videoita, kun olisi nyt aikaa taas. Ja tässä nyt on taas näitä, mitä yksi niistä syistä, miksi en ole pystynyt laittaa vähän enempää, mitä nyt on tullut. Aina kun löytyy aikaa, alkaa tulee tollaisia ilmoituksia, ihme tuntemattomia virheitä ja sun muita. Joku varmaan tunnistaa tollasen, kuka on ennenkin uppinut, että mitäköhän tollasen ongelman voi ratkaista. Jos on mitään tietoa, pistää infoa ja tämänkin ongelmat kohta kaikkoa tästä näin, niin saadaan lisää videoja. Ainakin se yksi tuli. Ja siinäkin, sekin oli sitten vielä silleen, että tämä YouTube valitti, että siinä on jotain tekijänoikeusmateriaalirikkomuksia. Niin siis mä vaan pistin siihen descriptioniin, että se nyt voi sisältää jotain materiaalia. Mun mielestä on vitun hyvä juttu, että ei nyt väity, kun osa ei jaksa katella. Että tätä varmaan jaksaisi katsoa niitä videoita, mitä mä lähettelen kuitenkaan. No ei, mutta oikeasti mä haluan, että saas näitä videot pikkuhiljaa laiteltua. Niin jos on mitään tietoa, miten ton voi ratkaista ja tälleen näin, niin katsellaan varmaan sitten. Mä nyt yritän tässä silti parhaani mukaan laitella. Jes, morjesta, see ya. Jarno, sano jotain. Mun mielestä YouTube pitäisi päivittää. Onko sä ladannut YouTuben uusimman päivityksen? Niin, ehkä mun pitäisi ladata YouTuben uusin päivitys. Tietääks kukaan, mistä sellaista saisi? YouTubesta. Voi kyllä olla, että sen saa YouTubesta. Kun se on kerta YouTube-päivitys. YouTubesta saa katsoa, kun YouTube on pörssissä. Ai niin, YouTube on pörssissä. Se tarkoittaa, että sieltä saa päivityksiä. Joo. Ja Black Opsinkin saa YouTubesta, jos viittiä hakee. Niin, jos viittiä hakee. Mut musta tuntuu, että kaikki haluaa kuitenkin ostaa sen, kun kaikilla on niin paljon rahaa. Mä ainakin hommasin YouTubesta. Ai sä hommasit YouTubesta? Joo, mä hommasin sille YouTubesta. Pelailin tässä vähän. Okei. Ihan kiva. Joo. Mä pitottaa itse, ei oikeastaan. Musta tuntuu, että muut vituttaa, kun niiden pitää ostaa se. Siis mä viittasin nyt tähän tohon, miksei toi YouTube toimi. Niin, se ei toimi. Ei todellakaan. Joo. Mun mielestä se on ratkaisu, että päivitetään YouTube. Over and out.